Morotupe. Niin mä oon täällä aika monta peliä, jos te näette, niin kattokaa siis ihan oikeesti. Mä sain VL:ään. Mä osasin hakkeroida. Kattokaa, mä en oo tuonut mitään. Mulle tuli uusi nimi, Lakkoplayer. Kuten näette. Sen takia mä tein Lakkoplayerin kanssa pelaajalle lakko, niin. Semmonen, niin kattokaa, mennäänpä Lakkoplayer maahan. Mulla on VL. En tuulannut edes riittää. Enkä niitä siemeniä, kun ne on siinä toisessa käteen siinä. Tästä raptomaan voisin vaikka nekin näyttää. Sitten rapto. Tätä käyttää ja on se. Täällä on ne kaikki siemenet silti, mutta mä näytän tämän tarvitsen. Tosi hakkeroja ihan hyvin. No. Kun mä oikein hyvin, kun mä laittoin isolla kirjaimella tuon player. Lakkoplayer. Tää on aika hyvin silti tehty, että se eikö niin joo, no sori Tupen, mä laitan seuraavassa videossa taas laulun, mä tein sen tämän jälkeen, niin saatte vähän kunnostaa laulua, mutta tää video on sitten semmonen, että no mennään myymään tota VL:ää. Niin vaikka johonkin heikkone. Jaa. Ostan Devin. Mä ostasin niinku Devin. VL ja Ripper, käykö? Onks tuo noin hullu? LOL Crowbanis. No se oikeesti antoi Devin. No. LOL, haista paska. Katsotaan tänne. Täällä on parempi. Aika tyhjä. Keneltä vois ostaa? Mua pöly. Mä kirjoitan vaan näitä myyd VL. Itse kun mulla jotenkin meni näin, että no ihan sama. No voi katsotaanpa. Ootako. Seuraava mä lopetan sitä ja nyt ei toimi. No nyt toimii no. Ihan sama. No myö vielä kerran. Niin. Mennäänpä tänne. Ok. Koittapa myö tätä. No niin, ja katsotaan, antaako se sen. Sanoin nyt ainakin jotain. Ihan sama. Se on morotuke.